vuosijuhlat, ei oo vielä vuosijuhlat. Mut neljäs kerta kuitenkin, neljäs vuoden aika. Kuitenkin tänään on ensimmäinen kerta, kun jengi voi päästä meidän Hall of Famiin. Me teetettiin tämmönen monen tuhannen euron taulu. Kattokaa miten vakuuttava. Koko illan tuotto menee ton julisteen painamiskustannuksiin. Abautti ja rallaan. Tää on free rap. Kuinka moni on ollut aiemmin? Sanokaa yeah. Ne, jotka ei hoksannu vielä äsken, kysytään uudelleen, kuinka moni on ollut aiemmin. Sanokaa yeah. Ja ne, jotka ei oo ollut, tervetuloa. Okei, mennäkö? Miks mennäkö? Yeah. Pistikö vielä aati kerran? Hei, vielä aati kerran. Mua jännittää. Mua jännittää, vaikka en oo yhtään kännissä. Solonen pyörin siellä täällä, ei koskaan missään ämmissä. Mä oon kiltisti kotona, luultavasti papu vaimolta lupaa. Kehis hommat hoituu joka kerta, mulla on jotain jäätä esim. Pitä myydä jollekin eskimoille. Ei sille rappiräppälille vaan noille tyypeille, jotka sanotaan myös inuitiksi. Jopa logi aina smoothiin ja shiittikin. Eli koittaa lämmittää. Ei oo vieläkään se känni päällä. Ei oo kännykkää, ei oo muutakaan tarviis. Oikeesti tuo valo vois ampu paskaks varpin. Eli siis varmana. Jopa logi pelkkää plussaa karmassa. Eli syntyy uudestaan koirana. Ja mulla on joku helvetin kaunis hoitaja. Free rap. No sano niinpä. Sitä petaa mitä kylvät ja niitä. Se on free rap. Mä sano niinpä. Meillä on tää valokeila, josta ei näe mitään siinä. Se on free rap. Come on.